Hyvää päivää. Tämän videon aihe on: ei kannata seurata Luciferia. Nimimerkki Aatu Aseenkätkijä kirjoitti viestipalvelu X:ssä 26.5.2024 seuraavasti. Uskon Luciferiin. Lucifer on Herramme. Vastasin hänelle ja kaikille ihmisille seuraavasti. Lucifer on Jumalan luoma hyvä enkeli, joka kuitenkin lankesi ylpeyteen ja vallanhimoon ja alkoi kapinoida Jumalaa vastaan, jolloin hänestä tuli saatana. Miten voi kukaan kuvitella, että luotu olento voisi koskaan olla vahvempi kuin luojansa? Vain luojassa on elämä itsessään, mitä elämää hän sitten antaa luoduilleen. Lucifer ei ole Herra, Jeesus Kristus on Herra. Luciferin lopullinen tuomiopaikka on helvetin tulijärvessä, jonne myös Luciferin seuraajat päätyvät Herransa seuraan. Mitään tämän tyhmempää elämän valintaa ei ole olemassa. On käsittämättömän idioottimaista mennä helvettiin, kun taivaan onneenkin pääsisi.